Olin 4. luokalla. Äitini ja minä muutimme muutaman tunnin päähän asumaan isoäitini luokse. Olin ainoa lapsi ja äärimmäisen ujo. Minulla ei ollut juurikaan ystäviä, enkä tiennyt, miten puhua uusille koulukavereille. Eräänä päivänä välitunnilla tyttö nimeltä Laura esitteli itsensä, ja meistä tuli välittömästi parhaat ystävät. Kävelimme koulusta kotiin yhdessä, ja hän jäi usein hengailemaan kanssani, ennen kuin jatkoi matkansa kotiin. Äitini oli iltapäivisin töissä, mutta isoäitini oli aina paikalla. Isoäiti alkoi kuitenkin käyttäytyä oudosti. Joskus hän kutsui minua äitini nimellä tai huusi minulle ja syytti minua tavaroidensa varastamisesta. Laura ja minä leikimme enimmäkseen takapihalla välttääksemme isoäitiä, mutta toisinaan huomasin, että hän katseli meitä ikkunasta tupakka suupielessään ja katseessaan jotain viiltävän pimeää. Laura kertoi minulle retkeilystä metsissä perheensä kanssa. Jotain, mitä oma perheeni ei ollut koskaan tehnyt. Olin lumoutunut ajatuksesta, joten leikkimme jäljittelivät heidän tekemisiään. Patikoimme ympyrää pihalla, pystytimme kuvitteellisia telttoja, kalastimme olemattomassa purosta ja keräsimme risuja ja oksia nuotioita varten. Eräänä iltapäivänä, kun livahdimme talon läpi pihalle, Laura nappasi isoäitini sytyttimen pöydältä tupakoiden vierestä ja viittoi minua olemaan hiljaa. En osannut pelätä. Menimme takapihalle, jossa olimme aiemmin koneet valtavan risukasan kuivista oksista ja lehdistä. Laura kumartui ja napsautti sytyttimen päälle. Oletko koskaan todella katsonut, kuinka tuli leviää? Pitkän aikaa näyttää siltä, ettei mitään tapahdu, että se vain hiipuu pois, ja sitten yhtäkkiä silmän räpäyksessä se muuttuu hallitsemattomaksi roijuksi. Jotenkin ajattelin, ettei se koskaan leviäisi suureksi. Ja sitten talomme sivuseinä oli tulessa. Laura pudotti sytyttimen ja juoksi karkuun. Jäin vain seisomaan siihen, järkyttyneenä. En muista paljon siitä, mitä sen jälkeen tapahtui. Muistan isoäitini huutavan paniikissa ja palokunnan sireenit. Onneksi palo saatiin nopeasti hallintaan, eikä talo tuhoutunut kokonaan. Mutta äitini lähetti minut takaisin isäni luokse ja palasin vanhaan kouluun. Olin liian häpeissäni kertoakseni vanhoille luokkalaisilleni, mitä oli tapahtunut. Muistan, että joku aikuinen varmasti kysyi minulta, miten isoäitini talo oli syttynyt tuleen, mutta en muista keskustelua. Vuoden sisällä isoäidillä todettiin Alzheimerin tauti, ja äitini vietti kaiken aikansa huolehtien hänestä. Näin isoäitini enää kerran ennen hänen kuolemaansa, eikä hän silloin tunnistanut minua. Äskettäin äitini sanoi, kuinka paljon häntä huolestutti, kun en lapsena saanut ystäviä. Olin vähän loukkaantunut. Minullahan oli ystäviä. Mainitsin Lauran. Laura? Äiti kysyi. Kuka Laura? Ymmärsin yhtäkkiä, ettei äitini ollut koskaan tavannut Lauraa, mutta tiesi hän hänen olemassaolostaan. Laura ei ollut luokallani, mutta vietimme yhdessä joka välitunnin ja lounaan. Hän oli lähes joka päivä meillä koulun jälkeen, isoäidin tarkkaillessa meitä ikkunan takaa. Äitini ei muistanut, että isoäiti olisi koskaan maininnut ystävästäni. Päinvastoin, hän muistutti minua, että vanhemmille oli sanottu opettajan tapaamisessa vähän ennen tulipaloa, että olin koulussa aina yksin. Yritin epätoivoisesti löytää todisteita Lauran olemassaolosta, mutta en muistanut yhtään valokuvaa tai ihmistä, joka olisi voinut nähdä hänet kanssani. Äitini kysyi, missä Laura asui. Sanoin, että en ollut koskaan käynyt hänen kotonaan, mutta hän kertoi asumansa muutaman korttelin päässä. Näin hänen aina kävelevän siihen suuntaan, kun hän lähti meiltä. Äitini pudisti päätään ja sanoi, ettei sillä suunnalla ollut paljon taloja. Meidän korttelimme oli viimeinen, ja sen jälkeen alkoi teollisuusalue. Hän lisäsi, että niissä muutamissa taloissa ei hänen tietääkseni asunut yhtään lapsia. Olen nyt aikuinen, ja mietin edelleen, kuka Laura oli. Vai oliko häntä ollenkaan? Kiitos tarinan kuuntelusta, ja jos tykkäsit, laita kanava tilaukseen.